No niin, eli moro vaan taas kaikille. Tällä kertaahan meillä olisi tarkoituksena vaihtaa tähän meikäläisen neloskoppaseen golfiin tuonne apukuskin puolelle alatukivarsi. Katsotaan vaikka ihan aluksi, että lähteekö auto käyntiin. Laitoin eilen tämän laturiin, että varmasti riittää akussa potku käynnistelle. Nypätäänpä tuo tuosta irti. Ja sitten jännitetään. Vähänhän se sahautti, mutta käyntiihän tuo lähti. Joo, nyttenpä ne pienet tauon jälkeen hommat jatkuis. Eli siinähän kävi sillä lailla, että sain kyllä auton käyntiin, mutta sehän ei tuosta mihinkään liikahtanut, kun se oli renkaat vielä jäätyneenä tuohon maahan. Siinä oli toinen eturengas ja tunkkasin sitten joka kulma erikseen ilmaa ja laittoin tuohon sepeliä alle, kun auto oli ilmassa, niin kylläpä se siitä lopulta lähti. Ja tässähän tapahtui vielä semmonen pieni shokki käänne, eli mä muistelin, että olisi katsastus joskus 14. päivä, vaan illalla kun vein tuonne tommoseen hajusteen, joka nyt ei varmaan näy, niin ajattelin, että samaa tyhjentää tuo hanskalokero ja ottaa turhat paperit pois, niin siinä oli katsastustodistus, jossa oli, että viimeinen päivä 11.4. niin, ja se on tämä päivä, eli vähän kiire meinaa tulla, mutta katsotaanpa mitä saadaan aikaiseksi. Joo, siinäpä se auto olisi nyt ylhäällä ja siinä on uusi alatukivarsi ja pallonveli. Niin. Ajattelin, että vois ihan ensitöikseen nuo öljyt vaihtaa, kun annoin tän käydä tuossa tyhjäkäyntiä semmoseen jonkin aikaa, niin jospa ne sieltä jollain lailla edes tulis ulos. Mutta öljyvaihtoa varten meidän pitää väsätä tuossa semmonen öljynvaihtoastia, tai siis semmonen mihin valutetaan öljyt, niin kiskastaanpa tuohon jollain terävällä semmonen aukko, niin ei tarvi mitään puhtaita astioita tuhlata. Semmonenpa siitä tuli, jospa tuohon saisi öljyt mahtumaan. Joo, laitoin pari pukkiakin ihan pahan päivän varalta. Jos tunkki vaikka pettää, niin ei kuole siinä samassa rytäkessä. Tuossa on tosiaan tuo öljyproppu. Ja mä oon nyt tuolla puolen tunkannut, niin se öljy mahtaa vähän valua tuohon toiseen laittaan tuota öljypohjaa, mutta saa nähdä, jos tää tunkilla vaikka sitten vähän kikkailis, että saa sen myös ihan tänne puolelle vähän kallelle, että välissä ottaa vähän pukkia pois ja sillä lailla. Mutta eiköhän me lähdetä avaamaan tuota proppua ja katsotaan millaista tavaraa sieltä oikein tuli. Räikkejä. Mikäköhän se mahtoi olla? Kokeillaanpa 17. Joo, lähdetäänpä avaamaan. 17 nehän se sattuu olemaan.
On kyllä tiukkaan laitettu. Eiköhän tämä oikein täältä taipu. Voi! Morjes, kun oli tiukka. En tiedä mihin kolahti käsi, mutta nimetön nyt on ainakin aika kipiä. Mullahan on tähän uusi proppu, niin antaa se vaikka mennä tähän astia, jos se sinne haluaa. Joo, sehän meni aivan sotkemiseksi. Ehkä olisi vaan suosiolla pitänyt ostaa semmonen 10 öljyvaihtoastia ja en kyllä ymmärrä, että miksi mä sen pukin laittoin siihen. Kyllä se yksi pukki olisi riittänyt. Ei mahtunut siinä, kun oli se pukki eessä, niin tuo astia ees maahan, niin joutuisi tästä ilmassa piättämään ja meni aivan pelleilyksi koko homma, mutta nyttenpä ne on sotkut aika lailla siivottu. Tiedä mihin tuo imeyttäisi vielä tuosta, mutta otin jo tämän öljysuodatin koteloon auki. Mulla on uusi suodatin tosiaan tähän. Tää ottaa joku astia tai retti tuohon, ettei tuokin mene ihan säheltämiseksi. Katsotaanpa, että miltä se tämä uusi suodatin näyttää. Kyllä siinä ihan samaa näkyä on ja siinä tulee vielä nuo tiivisteet. Ei oikein löytynyt tallista kunnollista meisseliä, niin kokeillaan jos tämmöisellä nysällä onnistus. Tuosta menee taas kyllä aivan sotkemiseksi, mutta tällähän se lopulta lähti tuo pienempi rengas ja otetaanpa vielä tuo. Ohoi. Se avataan tuosta. Semmonen. Se on siinä. Otetaanpa tuosta vielä tuommoista paskaa tuosta reunasta. Sitten täältä tämä pikkunen tiivit. Siinäpä se nyt olisi. Joo, sitten vaan uutta suodatinta tonne pönttöön. Noin. Ja tästä vaan tämä kupu päälle. Vois vielä katsoa, että tulee nuo tiivisteet öljysiksi. Otetaanpa tuolta öljy. Siinä on tuota tuttua ja turvallista kaksitahtiöljyä, niin sipastaanpa tätä vähän. Eiköhän se ole ihan tarpeeksi hyvä. Mäpä lätkäsen tässä välissä sinne sen uuden propun paikoille ja katsellaanpa sitten. Nyttenpä siellä on proppu paikoillaan ja puhdistin vähän präkkiksellä ja rätillä tuota öljypohjaa, niin näkee jos vaikka alkaa vuotamaan tuo uusi proppu. Mutta nythän olisi hyvä hetki siirtyä öljypolitiikkaan, eli tämmöstä pelkon laatuöljyä varmaan lätkästään. Tämmönen kannu tuli tuossa kerran ostettua, kun oli puoleen hintaan, niin vetästäänpä öljyt oikein tämmöisellä, niin kuin kuuluu. Katsotaanpa suostuuko lähtemään tämä yhtenä kappaleen.
eipä se koskaan. Ei muuta kuin puukotetaan tuohon joku reikä, että sieltä saa tavaran pihalle. Joo, en jaksanut enempää tämän kanssa taistella, kun tämä tosiaan löytyy, niin se on samaa kipata tämmösenään tuonne. Jotain pölyähän täällä. Tommosta pikku muovipölyä tai vastaavaa tuolla vähän oli, mutta eiköhän sinne kehtaa jo nuo öljyt lirauttaa. Tässähän on 4 litraa ja mitä mä netistä kattelin, niin tilavuuden pitäisi olla 4,5 vaan. Jostain mä muistan lukeneeni, että 3,8 olisi semmonen passeli, että mä laitan vaikka melkein kaiken ja katon tikusta, että näkyykö. Ja lisään jotain toista öljyä, jos ei nämä riitä. Sinne vaan. Siinäpä meni nyt muutamaa desiä vaille kaikkia. Katsotaanpa tikusta, että näkyykö vielä mitään. Siinäpä olisi tikku ja sitähän on justiinsa sopivasti, mutta voisi laittaa nuo loputkin, koska öljysuodatin aina imee sen pari desiä ehkä. No desiin. Ja muutenkin. Parempi se on laittaa vähän sen vielä lisää. Volkkarithan ne syökin sitä öljyä siihen malliin, että ei se ainakaan turhaan tuonne meni. Siinäpä se oli öljyvaihto ja voitais nyt ruveta tuota tukivartta kattelemaan, että haluaisiko sekin tässä vaikka vaihtua. Ei oo nyt akkua hollilla siihen Devaltin pikkupyssyyn, niin otetaan ihan käsipeliin. Mukavasti tuo aurinkokin meinaa välillä pilkahtaa, että sais tuo kevät jo pikkuhiljaa tulla, kun eletään kohta huhtikuun puoliväliä ja lunta on tullut joka päivä. Löysytin nämä tosiaan tuossa ennen kuin nosti autoa aluksi ilmaan. No. Vähän se on tuo jarrulevykin ottanut väriä tässä pintaan, kun on auto seissyt. Joo, näytin jo vähän teräsharjaa noille pultin kannoille, mitä pitäisi kohta lähteä irrottelemaan. Ja mä ajattelin, että voisi tässä välissä koittaa kiskasta nuo kaikki silleen auki. Ja sitten mä käyn varmaan tuossa syömässä välissä ja vois tuon Devaltin akuun hakia, niin pääsee sitäkin vähän käyttämään. Mutta tosiaan tuo auki. Ja koska mä vaihan tukivarren lisäksi pallonivelen, niin otetaan ottaa se niinku, miten sen saisi näytettyä. Kuitenkin niinku lukkopihit siihen pallonivelen väliin ja tukivarren väliin siihen ja sitten koittaa vaan avata menemään.
En tiedä onko kuin helppo homma, mutta yritetään. Aloitetaanpa vaikka tuosta koiran luusta. Eniten mua kyllä jännittää tuo. Nimittäin, jos se päättää se vastamutteri irrota tuolta sisästä tuolta noin, niin sitten tulee työmaa. Pitääköhän se rälläkällä käyttää auki ja hitsata uudestaan ja niin edelleen, että sitä mä en kyllä toivoisi. Kuustoistainen on tämä. Laitetaanpa räikkää. Joo. Kylläpä se tuntuisi lähtevä. Otetaan vaikka sillä pyssyllä loppuun. Lähti. Huhhuh. Hyvä näin. Sitten voitais katsoa tuota. Joo, ei tullutkaan vielä syömässä käytyä, mutta nyt olisi tämä devaltti tässä hollilla, niin voitais napsia tuo irti, sitten tuolta takaa irti ja sen jälkeen varmaankin tämä. Katsellaanpa, että miten irtoaa. No, eihän se tietenkään justiinsa mahuttu. No, räikytetäänpä tälle. Joo, sehän olisi nyt tiistai-päivä, eli seuraava päivä tuosta katsastuksesta. Sehän jäi vähän tuossa tuo kuvaaminen välistä, kun rupesi siinä remontti niin sanotusti vastustamaan ja piti oikein kaverikin pyytää avuksi, nimittäin alapalloa kun koitti irrottaa, niin olisi pitänyt metrin päästä vääntää sorkkaraualla silleen alaspäin ja samalla pyörittää vähän kiintoavaimella auki mutteria, niin se ei oikein niinku luonnistunut. Ja kauhia työmaa, ei saanut lukkopihilläkään pysymään, niin piti lopulta laittaa rälläkkä huutamaan, että ne lähti tuo tukivarsi ja alapallo sieltä irti. Siinä on vähän osviittaa siitä, että millainen työmaa oikein oli kyseessä. Se tuli varmaan 5 palassa tuo alapallo irti. Se alkoi tuo aikakin olla aika kortilla tuossa rempatessa, kun tukivarsi oli vielä osittain paikoillaan ja parin tunnin päästä meni tuo katsastusasema kiinni, niin rupesi tulla kiire. Mä sitten siinä vielä pikku viime hetkeen fiksailu ja tuossa ei ollut ollenkaan kytkennät kiinni, mutta tolleen kun laittoi, niin eipä se siinä katsuria paljon haittailu. Ja moni varmaan miettii, että millainen lappu kautta vikaalista sieltä saatiin kouraan, niin voitais se tässä näyttää vielä. Unohtui valitettavasti siinä itse katsastustilanteessa kuvata pätkää, kun pari kaveria oli matkassa ja siinä mutusteltiin keksiä ja kiskottiin kahvia nuomariin siihen malliin, että ei paljon tuo kuvaaminen käynyt mielessä, mutta näytetäänpä nyt vaikka tätä lappua tässä. Joo.
Leimahan sieltä napsahti. Jarrut oli ihan kunnossa ja iskarit samoten ja ei vissiin ihan liikaa savutellutkaan, niin hyväksytty. Tosiaan tuo töötti ei toimi ja lasinpesuneste säiliöltä on joku letku irti, niin se kussee kaiken heti pois. Pitää näihin vähän koittaa perehtyä tässä kevään mittaan, kun alkaa asennuskelit olla kohillaan. En olisi välttämättä heti uskonut, että tulee leima, mutta eipä tässä voi ainakaan valittaa. Tuommoinen tarra vielä napsahti siitä tiskiltä kouraan. Ai että. Olen tässä vähän miettinyt, että pitäisikö tämä auto pitää pidemmän aikaa itsellä vai laittaa suunnilleen heti myyntiin. Että kumpikohan se olisi järkevämpi homma. Joskus vuoden päästä tähän pitäisi tuo jakopää tehdä ja vähän siinä tuo kaksoismassa vai kytki, mikä siinä täristääkään liikkeelle lähtiessä, mutta muuten on kyllä oikein mainio ja pieniruokainen auto, että ainakin tällä hetkellä ihan hyvää käyttis. Joo, katsotaanpa milloin saadaan tästä lisää videota julkiin ja kaikenlaista pikku värkkäilyähän tähän voisi keksiä. LED-polttimojen vaihtoa ja vähän kaiken näköistä. Mutta joo, tämä oli tämmönen oikein sekaava video. Alussa vähän öljyjen vaihtoa ja tukivarreen irrottelua ja nytten tuo katsastuslapun paljastus. Ei muuta kuin me nähdään jälleen seuraavan videon merkeissä ja se on moro!